Tää on vaikeampaa kuin Silent Glamsep Chip. Tää on vaikeampaa kuin Silent Glamsep. Mä olisin niinku... Mä en tajunnut kirjata niinku ylös niitä kertoja, kun mä oon kuollut tohon vikashippiin tai sen jälkeen. Koska mä en ajatellut, että mä kuoleisin siihen noin monta kertaa. Ja varsinkin tohon vittu yhteispaikkiin. Ai jaa. Kohan tohon yhteispaikkiin tässä sessionissa niinku yksittäin, josta on niinku 4 kertaa kuollut siihen. I verified title wave! Let's go! Melkein 3 tuntia. Ja sun meni melkein yhtä monta attemptia tohon, kun Urho meni finger dash. Wew! I beat it! Huge fluke from 65%! I fluked the whole drop, including the hardest shit part! GG! I'm gonna piss myself. Watch out.